Terve! Mä julkaisin tällä viikolla tämmösen laulureppunuottikirjan, jossa on 100 laulua alakoulun arkeen. Niin nää kirjan laulut on jaoteltu tällä lailla aiheittain. Ensin on koulun arkeen liittyviä lauluja, esimerkiksi aamulaulu, joka on suosittu, jonka voi sitten aamun alussa laulaa. Sitten on matematiikkaan liittyviä lauluja, ihan ykkösluokasta kutosluokkaan, äidinkielen liittyviä ympäristöoppiin, muita opetuslauluja, kirjainlauluja, esimerkiksi Uupunut mummu on suosittu näistä. Sitten on tämmöisiä vuoden kiertoon liittyviä lauluja, eli vähän ympäri vuotta ripoteltu eri juhlapäiviin ja vuoden aikoihin liittyviä lauluja. Sen lisäksi täällä on hakemisto myöskin soinnuittain, että jos vaikka haluaa kahden soinnun laulun, niin täällä on useampi vaihtoehto sitten, joita voi oppilaiden kanssa harjoitella. Joihinkin lauluihin on tämmöisiä soitto-ohjeita ja sointudiagrammeja, että sitten niitä on helppo ottaa tunneilla myöskin käyttöön. Ja ihan täällä kirjan lopussa on vielä tämmösiä monisteita, eli suoraan tunneille saa tästä tämmösiä luokan seinälle sointudiagrammeja ja lyhyitä tämmösiä opetusmonisteita. Nää kaikki lauluthan löytyy YouTubesta ja tämän kirjan voi tilata mun sivulta www.tuomaskannisto.fi. Oikein hyvää jouluodotusta kaikille!